Terve! Se on pyhäpäivä. On pikkusen viileämpi, aika paljonkin viileämpi. Tämä on aika mukava nyt tää keli. Niin lähdetäänpäs yrittämään tuonne kärpäsiä lentille, vai et mitään. Lähdetäänpäs yrittämään tuonne laavulle. On se vähän huonompaa siellä se loppupätkä, kun minä sieltä vaan tasoittelin niitä isompia kiviä pois kaivurilla, mutta eikö heillä tulla mankia läpi päästä, niin lähdetään nyt semmosella ajopelillä, ettei ole ennen käyty. Isompi tykkää, ei kun se on jo isompi. Pienempi vaihe. Ja pannaan neliveto, se on tuossa mäissä on varmaan liukkaita kiviä, se on kosteata tuo vielä yön jäljiltä. Lähdetäänpäs menee. Tämä alakumatta on hyvä. Tässä minä kävin Mustikassa. Ajoin mänkkärillä tuonne. Oi, kuusen oksat märkiä, kun on sen verran uamua vielä. Kastel ihan hihaa. Hyvinhän se tuntuu rintte. Kuoppia jäi tänne jonkun verran. Sieltäkin otin noita isoja kiviä pois. No niin, onnellisesti päästiin. Mukava oli tulla tänne mäelle. On vähän vilposompi ilma. Hyvä, lähettäpäs tuonne, minä otan nuo vehkeet ja lähdetään tuonne nuotion tekkoon. No niin, ruvetaanpas nyt yrittämään sitä nuotion tekkoa.
Missä meillä olisi hyvää puuta tuossa? En tiedä kuuluuko se tuo ääni, kun minä en ottanut noita mikrofonia. Oho, sinne meni hyvä lastu. Mikrofonia en ottanut. Nyt on jo mukava ilma. Nyt on jo mukava ilma. Kokeillaanpas tuohon. Minkälaisia lastuja me saatiin aikaisiksi? Ei tuulekaan kovin paljon ja silti on semmonen viliponen ilma. Nämä on niitä mukavia elokuun ilmoja. Elokuun ilmoja alkaa olla nyt jo. Nyt minä olin kahtovina ainakin. Tarkasti mielestäni katon, että nyt ei ole palovaroitustilaa tiellä voimassa. Ja eilen satoi aika paljon. Ja nyt on semmonen kostea mehtä. Kostea maasta on. Kyllä me nyt uskalletaan tehdä tämä nuotio. Mitäpäs me hyvin isoa siihen laitetaankaan. Eiköhän tuo riittäne. Oho. Jäpi seuraavaksi kerraksi. Seuraavan 1000 täyttymistä. Tuntuu kyllä etäiseltä. Etäiseltä seuraava 1000. En tiedä jaksako niin kauan tehdä edes videoita. Mutta katsotaan. Pannaan tuo, kun on niin hyvän näköinen. No niin. Pannapas tuo jo, ei panna lämpiämään vielä tuota. Nimittäin tuota rauhoittaa. Äkkiä syttyy, ei mennyt monta minuuttia, olisiko pari minuuttia kun sytyikin. On se vaan nätti tuo tuli. Joo. Kiitoksia ensin näitä toistuhannesti tilaajille ja kaikille kahtojille ja tämän kanavan pystyssä pitäjille niin on mennyt tosi hienosti. Todella hienosti mennyt taas tämä 1000. Kommenttikenttäkin on ollut tosi hyvä. Ei oo moitteen sanoa. Meitä on niin kuin olen sanonut, niin tupemaailman paras porukka. Paitsi jos huomautuksia on tullut aiheellisesti. Aiheellisesti ne huomautukset. Minä olen ihan tyytyväinen siitäkin, että minua huomautetaan. Ja varmaan olisi aihetta enempikin, mutta moni ei kehtoo huomauttaa. Niin kuin nyt tuossa ongella käydessä, niin
muutama huomautus tuli ihan aiheellinen ja minähän sitä vieressä on tietenkin, kun heittelen siihen ne ahvenet siihen vetteen, sankkovetteen. Mutta mulla oli siinä aloittaessa tarkoitus, että minä ihan vaan vähän kokeilen ja heittelen ne ahvenet siinä, niin säilyy ne. Pikkusen sitten virahti, mutta eihän tuo kovin pitkään, niin se ei ole tietenkään niin kuin sääntöjen mukaista. Minä tavallisesti kun lähden niin pitemmälle kalareissulle, niin minulla on nuo jääpullot mukana sankossa ja minä tapaan kalat sinne, mutta niitä ylilyöntejä sattuu tässä hommassa sillä tavalla, mutta hyvin on mennyt. Kiitoksia kaikille. Nyt on nätti tuli. Aurinko käy vielä tuonne ja kohta rupeaa näkemään järvi tänne hyvin, kun nuo puut vielä kasvaa ja nuo alaoksat karsiutuu, niin on niin kuin tänä kesänäkin kasvana hirmu hyvin tämä mehtä. Vielähän se niin kuin vähän varmaan vahvoo. Joo, niin joo. Tiellä minä oon oma ihteni. Tiellä minä oon. Noissa liikepaikoilla minä oon liikkuissa hyvin jännittynyt ja mieluummin vaan äkkiä tulen kotiin sieltä. Ainakaan jos ei ole kuulolaite paikallaan, nytkään ei oo. Jos on jotakin sanottavaa, niin huutakkee tosi kovasti. Kuulolaite jos jäpi ainakin kotiin, niin minä en kuule paljon sitten mitään. Oli tuossa siskon hautajaiset ja toissapäivänä ja minä varasin kuulolaitteen siihen pöydälle ja panin vielä varmuudeksi uudet pariston panin vielä varmuudeksi uuden siinä ja no, tietenkin se unehtui siinä. Kyllä siellä oli orpo-olo. Voi hyvänen aika. Kenenkään kanssa ei pystynyt juttelemaan, piti aina sanoa, että mulla kun ei ole tuo kuulolaite mukana. Ja muuten niin sitten minä olin vaan siellä siunaustilaisuudessa, ei vielä tuo olo ole vielä sen lunssan jäljeltä. Se vaan yskityttää, nythän tuo ei yskitytä tuossa. Yskityttää ja on semmonen hutera olo, että kauan se kestää. Siinä on toisinaan aika huonoja seurauksia. Erkki Räisänen, se yksi kommentoija, niin kommentissaan sanoo, että se on toista kuukautta potena luultavasti tämmöistä samanlaista lunssoa ja sanoi, että nyt paheen ja lääkärin piti mennä niin keuhkoputken tulehus ja mitä se sanoi, silmät ja korvat tulehtu ja sanoi, että nyt on semmoiset myrkyt, että eiköhän se nyt laannut se lunssa, niin monelle on aika ikäviä seurauksia siitä kulkutauvin jälkitaatiloista. Joo, mutta mullahan tuo taittaa mennä kyllä ohi, mutta ei ole vielä oikein ihan normaali. Kävin minä eilen ongella. Niinpä kävin niin siinä samassa paikassa ja sieltä kaavilta tulon jälkeen ja
muutama ahvenen sitä arvelittaa lisäksi, niin entisten lisäksi ongen. Ja sain yhden hyvän ahvenen. Se oli varmaan 3-4 sarraman välillä. Ei mennä saa sillä huiska-ongella ylös. Sitten yritin, että olisiko siellä samanlaisia, mutta ei sieltä sitten iskenä. Voisi jikiä vennestä käsin jikillä koitella. Joo, kyllä tuolla järvelle mieli tekköä pitää ne lähteä, kun tässä vielä vähän paranteloit. Joo, aika hyvin se siitä. Minä panen pikkusen aikaa tämän kameran kiinni, niin otellaan nyt vähän parempaa hiilosta tuohon makkaroille, että ei ihan tuohon savuun pistä. Selvä, palataan. On tämä hieno paikka. Tässä kamerassa ei varmaan näe, mutta tässä on tosi jyrkkä mäki tuonne alas. Monta kymmentä metriä putoavaa tuonne tielle mennessä. Tai en tiedä putoako monta kymmentä, mutta kuitenkin niitä kymmeniä. Oli tämä hyvä, kun tämä tuli joskus rakenne. Nyt me pannaan nämä makkarat tähän. Ei ole kovin kauan, kun nämä sanoo, että antaa hiiloksen tulla, niin kun mä en palo ne ohuet puuttus. Käännettäpäs tuo. Nyt mulla on ryynimakkara toinen. Toinen on ryynimakkara. Ei se mittaa, se vähän savustuu. Toinen on se perinteinen Vilhelmi. En mitenkään, ei ole sponsoroitu tuo Vilhelmi, mutta joo. Annetaan vähän korventua. Joo, vielä noista, jos joku huomauttaa, niin ehdottomasti. Ehdottomasti se muutenkin kasvattaa minua vielä tällä iällä, niin ihan vaan reilusti sanottaisi on mitä epäkohtia. Ihan, minä en tykkää sitä pahoa, päinvastoin. Se on hyvä, että siellä on mielipiteensä sopi sanoa jokainen siellä kommenttikentässä. Kyllä. On mennyt kyllä todella hyvin tämä kanava. Nyt minä olen oikeastaan päässyt tuosta niin kuin tavoitteeseen 15 000, niin se on minulle jo hirmu hyvä, mutta totta kai kuka haluaa porukkaan tulla, niin ehdottomasti. Vielä me tehdään tässä videoita pikkuhiljaa, joskus mennään muutamia päiviä, saattaa mennä useampikin päivä, mutta tehdään, ei tätä millään. Jos joku sanoisi mulle nyt, että sinun on lopetettava videoen teko, niin mä otan, no ei tule mitään. Tämä on mulle jo semmoinen elämäntapa ja virkistää. Mitä minä tekisin, jos ei näitä videoita tekisi. Tämä on ollut todella mukavaa homma. Ja etenkin kun on näin hyvä porukka, että kyllä suosittelen vanhemmillekaan ihmisille näitä videoita. Pääasia tässä ei ole rahaa, mutta se justiinsa se, että se virkistää niin paljon. En mä tässä kunnossa, mä 6 vuotta sitten aloitin, niin minä olen ihan varma, että minä tässä kunnossa olisin, jos en olisi tehnyt videoita. Niin
Minä jo arvelin tuossa, että minä saatan tehdä aina ilman mainoksia noita videoita, että mulla ei oikeastaan se rahantulo ole. Onhan se hyvä kyllä pienen eläkkeen lisäksi siellä, mutta niin se ei ole ollenkaan pian asia tässä. Mukavaltahan se tietysti tuntuu, kun siltä tulloo aina jonkun verran lisiä eläkkeeseen. Sen puoleen, että niin nyt se män pilveen ja heti semmonen viileempi henkäys tulloo, kun pilveen män. Mitähän ne sanoo nuo makkarat? Kiännettäis. Alkaa ne. Aika hyvä tuo hiilos on nyt. Äkkiä paloo nuo kuivat puut, että mustikkoa on kovasti. Tuosta selän takkoa, lavun takkoa alkaa tuo kangas, niin siellä sitä on. Tässä ei aina hirveän paljon oo, mutta tässähän on tässäkin kuule niin kulkee niin tässähän on mustikkaa kovasti. Voi hyvänen aika. Siinä ei kauan litraa pois. Ja nyt kun on vielä noin isoja nämä mustikat. Tässäkin voisi käydä siis mönkkärillä. Pääsenpä minä tulen muuallekin mönkkärille. Ois astia tullut, niin ois poiminut. Vaan on. On sitä tänään. Tässäkin rinteessä on ihan hirveä. Tästä äkkiä jonkun litran sais. Katsotaanpas onko siellä vettä, on varmasti. Saadaan sammuttaa nuoti jo kunnolla. Ihan täys pönttö. Ei kuulu ääniä ainakaan nyt kun ei ole kuulolaitetta. Silloin oli kova helle, minä tätä kattoa laittelin. Porukallekinhan sitä muistoksen laitettiin, mutta minä silloin yksinään laittelin näitä huopia. Silloin oli hirmu kova päivällä. Tosi ajoin on ihan, että ei minkäänlaista ole ennen sitä jälkitaatia, mutta sitten jos rupeaa jotain tekemään, niin vettä väsyksiin. Ongella eilen, niin se paistohan se jonkun verran se aurinko, niin vetäisi aika väsyksiin ja koko illan olin sitten väsyksissä ja rupesin 9 vai vähän vaille 9 nukkumaan ja nukuin tänä aamuna 8, se on harvinaista. Muutaman kerran tietysti pitää herätä aina yöllä, mutta nyt ei pitäisi olla se väsyttäminen unesta kiinni että ja päivällä kaavilta tullessa, niin kaavilta tultua, niin rupesin pikkusen pötkällin vähän nukahi, että sitä on vielä sitä jälkitaatia. Tähänlähän tuosta minä pääsin, niin jos ei oteta lukkuista piikkiä, mikä oli se Kuopion reissu. Mutta ei tässä mitään. Mitenkään ne nuo makkarat tuossa paistuu. Mä vielä vähän niitä paistelen tuossa. Vaan nyt näyttää makkarat hyviltä. Nyt näyttää makkarat hyviltä. Nyt ei ole yhtään sitä niin sanottua hiilihydraattia näissä.
Nämä ne on kuumia. Nämä ne on kuumia vasta nyt. Annapa tuohon jäähtyy paperin päälle. Otetaan toinen niin jäähtyy. Tuohon pitää vielä kantaa sitten tuota vettä. Tuolla on pikku sankko tuossa. Ne nyt on varmasti kuumi. Nyt meillä on muuten kahvia. Ei ole semmoista nokipannua, että olisi keitetty tuossa. Nyt meillä kyllä on 15 000 kunniaksi kahvia. Pitää ihan ryypätä tuossa makkaroita ootellessa, jäähtymistä ootellessa vähän. Ja vettä. Vettä. Moni luulee, että tässä on kossua, mutta ei oo. On pelkkää vettä. Ois mulla 1,5 pulloa viiniä tuolla ollut pitkään hyllyssä, mutta tässä joku kerta sitä vähän maistella, edes osaa. Mistes minä tämän? Niin, tämä on tuo sinapin korkki. Poutun ryynimakkara on aika hyvää. Kuumaa on. Nyt siinä vasta hyvä olisi tuossa paistella. Mutta ei tullut nyt yhtään sitä niin kutsuttua hiilihydraattia. Ja tuossa loppupäivä huilailla, jos vänkkärillä ajelis jossakin. Tässä minun käydä mustikassa kyllä, kun on noin valtavat. Kävin minä pikkusen poimassa, kun niitä on nyt niin paljon. Ihan harvinaisen paljon on mustikkaa. Ois siellä mukava tehdä ensarvennusta. Husvarnan kanssa. Ja kasella ajollaan. Niin. Mut se aika taittaa olla minulta ohi. Ja onni. Ei sinne ole enää asiaa.
No on aika kuuma. Melko kuuma. Makkaran kanssa kahvia. Ei ole mikään paras yhdistelmä. Olen minä oottanut tätä, että pääsis teillä käymään. Mutta loppus tuo palovaroitustila. Hyviä on nuo poutun ryydikkäät. Kyllähän minä sen viinanjuuren niin tiedän. Sitä nuorempana tuli rypittyä vähän liikkookin aika ajoin. Mutta en kavu yhtään niitä aikoja. Nyt tietää senkin asian ja osaa suhtautua niihin, jotka sitä vielä juopi ja niin ymmärtää sen, että se ei ole ihmisessä itsessään vika. Jotta se on oikeastaan semmoinen opetus elämästä sekin. Se on monta minun kaveria vienyt se viina. Se kun minun nuoruudessa oli semmoista, että sitä piti näytellä vielä sitä viinanjuontia ja eihän se ollut mies eikä mikään, joka ei uskaltanut viinoja ja tupakkoa polttaa. Ja piti se tupakkakin olla aina onneksi minä lopetin. Minä olin kaivoksella töissä, kun olin viikon kuumeessa ja siihen se loppui. Olin 31 vuoden vanha. Piippu mulla oli pitkään siellä pukukopin hyllyssä, mutta sitten minä sen niin viskasin roskiksi. Se oli ihan mahdotonta mulla se tupakan poltto. Pari toppoa päivässä meni. Tietysti se iski kuumeen sitten se mahdoton tupakan poltto. Jokohan tämä jääty. Tämä taisi ollakin maustettua vielä. Niin on. Huomaamatta. Oli mulla toinen nippaketti siellä. On aika äräkkä. On aika äräkkä. Siinä on jotain punaista.
kyllähän tämä syöpi, mutta aika ärhäkkää on. No niin. Nyt on ihan hyvä. Hyvä olo. En aamupäivällä syönytkään, kun otin vaan ja nyt rypättään kahvit. Otin vaan muutaman meetwursti siivun. Muutaman meetwursti siivu otin vaan. Arvelin, että täällä sitä on sitten tullut syötyä tiellä. Se on jotenkin silloin minun nuoruudessa se viinanjuonti ja tupakan poltto, etenkin tupakan poltto, niin se oli semmoista ihannoitavaa. Se piti olla se tupakka huules, joka ihan myöttäisi. Meikäläinen kun oli semmoinen ujo, niin sitä piti juoda sitten sitä viinoakin aina sillä, että on vähän rohkea. Nyt jos viiniä otan, niin minä juon korkeintaan nyt nykyisin yhden lasillisen. Ja joskus vähän toista. Mutta ei milloinkaan yli kahden lasillisen. Mutta harvoin tullut. On teillä mukava olla selvimpää. Joo. No niin. Nytpä päätetään tämä laavureissu siihen, että lähdetään hakemaan vettä. Vettä käydään hakemassa tuohon nuotiin.
Nyt olisi hyvä mustikkailma, mutta en taida vielä lähteä. Onpa tässä vielä mustikkakeliä. Ja kohta joutuu nuo puolukkakelit. Ei tämä kyllä tästä ennen mihinkään lähe, mutta tiedät, tuulen puuska tulloo ja käydään vielä. Puhaissoo tosta kipinöitä maastoon, mutta ei nyt kyllä maastossa syty. Tämä on aika märkä. Märkä tämä maasto. Mä jo eilen illalla tarkkailin, että loppuuko palovaroitustila. Ja silloin näytti siltä, että se jatkuu. Tuo on vähän, ei tämä kyllä mihinkään tästä. Ei tämä kyllä mihinkään tästä lähe ja tulta ei tuule alapuolella näy. Tää vielä pikkusen aikaa kahtaa, nousuko savua. Savua tuosta. Ei sitä kyllä nyt nouse. Maasto on, ei näy savua, ei sammalikossa. Kiitoksia tästä laavureissusta. Monesti siellä on käyty. Minä viimeksi sanoin, keväällähän myö käytti kelekalla, kun myö käytti. Että vieläköhän tullaan tänne, kun on niin etäiseltä tuntui tämä seuraava 1000, mutta vielä tultiin ja mukava oli käydä taas tien. Joo, minä lähden tuossa kokkoilen nämä vehket ja istun vielä pikkusen aikaa ja katon nuotin, jotta ei varmasti lähde siitä mitään ja kokkoilen nämä vehket ja ajelen tässä kotiin. Jatketaan tätä mukavan päivän viettoa. Katsotaan mitä tehtäisiin seuraavaksi. Luultavasti lähdetään uistelemaan. Nyt on niin hyviä ilmoja, että pikkusen kuin olisi pilvessä, että ei tuonne järvelle tuo aurinko paistaisi koko ajan, niin olisi vähän mukavampi vetteen uistinta. Kyllä sieltä kalaa tulloo, se on taattua kyllä. Oikeastaan, että ei siltä tyhjällä reissulla tarvitse tulla. Hyvä. Kiitoksia.